Taas olisi viikko kulunut edellisestä videosta. Ja viikko tässä on kovasti treenailtu. Tuossa alkuviikosta kattelin näitä tämän viikon tulevia treenejä. Että nyt tulee aika kova viikko. Varsinkin toi perjantain treeni. Että siellä on aika isoa painoa ja paljon ykkösiä. Mutta tässähän niin sitten näkyy video. Katseessa mies tappaa koiransa, ei lämpöä kosketuksessa. Mies hakkaa vaimonsa, ei ole toivoa kotona. Mies jättää lapsensa, ei kyynetä silmäkulmassa. Kun mies jättää kotinsa, mies tuhoaa tunteensa, ei intohimoa suhteessa. Kun mies menettää otteensa, ei mies katso eiliseen, ei hän usko huomiseen. Hän elää tässä hetkessä ja valu kyynel silmästä. Minä muuraan sydämeni umpeen, hautaan tunteeni kuoppaan. Opetellaan alusta aloittamaan, opetellaan anteeksi antamaan. Meistä haavassa on aika kääntää sivua, on aika jatkaa matkaansa. Ei ole valoa tunnelissa, ei ole parempaa huomista. Ei mies tunne ylpeyttä, vaan rype itsessään. Isä mies tarttuu hiljaa aseeseen ja pyykii silmästä kyyneleen. Hän kiroaa synkään elämänsä ennen kuin päättää päivänsä. Minä kylvään epätoivon siemeniä, minä sammutan toivon kipinöitä. Romahdus on kynnyksellä, mielikuvitus on sen lääkkeenä. Sydämeni umpeen, hautaan tunteeni kuoppaan. Opetellaan alusta aloittamaan, opetellaan anteeksi antamaan. Ei revitä vanhoja haavoja, ei käännetä peistä haavassa. On aika kääntää sivua, on aika jatkaa matkaansa. Olet turvapaikkani,
ole suoja kaikelta, älä mua painosta, älä nurkkaan ahdistaa. Mulla yksi pyyntö ois, älä vie lapsuuttani pois, anna mun nauttia aika tään. Vaikka tieni murheita tois, enkä paras missään ois, anna elää täyttä elämää. Tervetuloa maailmaan, jonka mä itse rakensin. Astu sisään, sulle portin avasin. Mä tarinaa kerron, vaikka vielä sanoja löydä, en kuuntele tarkkaan, ymmärrät kaiken. Mulla yksi pyyntö ois, älä vie lapsuuttani pois, anna mun nauttia aika tään. Vaikka tieni murheita tois, enkä paras missään ois, anna elää täyttä elämää. Nää hetket on niin hauraita, pian ne on vain muistoja. Päästä mut lentoon, siivet puhtaina. Anna mun nauttia aika tään. Vaikka tieni murheita tois, enkä paras missään ois, anna elää täyttä elämää. Anna elää täyttä elämää. Sitten ne viikon treenit meni, sain tehtyä kaikki sarjat, toistot, niin kuin ohjelmassa lukikin. Siihen voidaan olla tyytyväisiä. Tällä viikolla on vähän polvet kipuillut, todennäköisesti on etureidet hieman jumissa. Aikaisemminkin ollut tommosia polvikipuja, että niihin ei satu treenissä, vaan niihin sattuu kaikkeena muuna aikana. Ja silloin se on aina johtunut tosta etureisien jumissa olemisesta, että mennään nyt tässä sunnuntaina käymään tuolla hierojalla, niin katsotaan, josko se auttaisi noihin polvikipuihin. Ja nythän sitten tosiaan on kisoihin enää 5 viikkoa aikaa.
5 viikkoa menee tosi nopeasti. Ensi viikolle tiputetaan jo vähän volyymia. Tähän asti kun ollaan tehty tuossa kyykyssä ja vedossa aina 5-1 per treeni, niin tiputetaan se 3-1 per treeni. Ja nyt tosiaan ensi viikolla ei nosteta vielä edes painoja. Et ensi viikko on tavallaan niin kuin vähän kevennys. Ja sitten sen jälkeen lähtee taas painotkin nousemaan isommiksi. Ja sitten laitetaan tähän loppuun taas vähän noita muiden treeneistä pätkiä, mitä on tuossa viikon varrella tullut kuvattua. Mutta ei muuta kuin hyviä treenejä kaikille ja nähdään viikon varrella. Job's a joke, you broke your love life's key away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you, when the rain starts to fall. I'll be there for you, I'll be there for you, 'cause you're there for me too. Safe at last, safe at last, safe at last.